Morjensta vaan kaikille ja tervetuloa uuden Lentostoorin pariin. Tämänkertaisessa Lentostoorissa ajattelin käsitellä tämmöistä, mistä on tullut kysymyksiä tosi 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 paljon, eli mikä on pelottavin tai jännittävin lentokokemukseni tähän mennessä. Mutta ennen kuin aloitetaan, niin laita kanava tilaukseen ja peukuta, niin et jää paitsi tulevista lentostooreista, etkä meikäläisen muista blogeista. Eli tosi moni on kysynyt multa, että onko pelännyt koskaan lentokoneessa tai mikä on mun jännittävin tai pelottavin lentokokemus tähän mennessä. Mä en oo koskaan rehellisesti sanottuna pelännyt lentokoneessa, en matkustajana ollessani, enkä myöskään kun on ollut Duunissa lentämässä lentokonetta. En oo koskaan pelännyt. Ja mun mielestä se on vähän semmonen juttu, että lentäjät ei yleensäkään pelkää, vaikka tilanne olisi tiukka, niin siinä ei ole oikeastaan semmoista pelkotilaa. Tuu missään vaiheessa vaan työtä tehdessä, niin tavallaan siinä keskittyy niin paljon siihen tekemiseen, että siinä ei ole oikeastaan aikaa pelätä. Näin mä oon ainakin kokenut tämän jutun. Eli koskaan en ole pelännyt, mutta muutaman kerran on tullut sellainen tilanne, että on vähän jännittänyt tai silleen, että mitäköhän tässä tapahtuu seuraavaksi. En pelännyt, mutta on vähän niin kuin miettinyt, että okei, mitenköhän tämä tilanne nyt päättyy. Ja ei ole mitään siis hirveän katastrofiaineksi, tai läheltä piti juttuja ollut, vaan että ollaan oltu esimerkiksi odotuskuviossa ja meidän piti mennä yksi kerta Amsterdamiin ja sitten siinä vaiheessa, kun siellä oli kovat ukkoset, niin sitten alkoi, että okei, päästäänkö me nyt sinne vai joudutaanko me menemään varakentälle ja mille varakentälle, koska oli ympärinsä ukkosia Rotterdamissa ja Brysselissä ja Düsseldorfissa. Niin siinä oli vähän niin kuin jännitystä ilmassa, että okei, mihin me nyt tästä päädytään sitten loppupeleissä. Me päädyttiin Amsterdamiin sitten kaikesta huolimatta. Mutta semmoinen tilanne, mistä on saanut niinku kunnon sävärit, että on niinku säikähtänyt ihan huolella, ne on yksi. Ja siitä mä voisin vähän kertoa enemmän. Tämä tapahtui Münchenissä mun ollessa Lufthansa City Linella perämiehenä pari vuotta sitten. Ja me tehtiin lentoon lähtö Münchenistä aivan normaalisti ja ilmaan ja ihan peruslentoon Meitä ennen lähti Airbus 321, mikä on huomattavasti sitä mun mitä mä lensin aikaisemmin, eli Embraer niin Airbus 321 on huomattavasti raskaampi kone. Ja se teki lentoon lähdön ihan normaalisti ja siinä on se varoaika välissä ja lähetti me liikkeelle. Niin me sitten sattuman kaupalla ja tuuliolosuhteista ja mistä kaikesta johtuen, niin ajettiin tämän Airbusin jättöpyörteisiin. Lentokoneen jättöpyörre on itse asiassa aika vaarallinen ilmiö. Ja mitä se tarkoittaa on se, että jos tämä mun käsi tässä demonstroi siipeä, niin siiven yläpinnalla on alipaine ja alapinnalla yläpaine. Ja täällä kun on siiven kärki, niin tämä yläpaine haluaa tasottua ja täällä on alapaine, niin tämän siiven kärjen yli tapahtuu tämmöinen liike. Ilma virtaa siis tosta noin ja kun kone menee eteenpäin, niin tästä aiheutuu tämmöinen pyörre molemmista siivistä siis. Ja se on hyvin tutkittu nykypäivänä, että minkälainen se on ja kuinka iso pyörä se on ja mitkä siihen vaikuttaa, lentokoneen nopeus ja massa muun muassa. Eli kun kone lentää, niin se aiheuttaa valtavan ilmavirta pyörteen. Ja takaa tullut kone, jos lentää siihen, niin se voi keikauttaa sitä takana tulletta, tulevaa konetta niin todella huolellisesti vasemmalle oikealle. Eli se voi olla niin kuin, todella semmoinen säväyttävä kokemus, ja tämä sattui meille. Eli oli täysin tyynikeli, ei tullut ollenkaan, kaunis kesäpäivä, ja me lennettiin, ja autopilotti oli jo päällä, me oltiin lennetty pari minuuttia suurin piirtein, ja siinä me ajauduttiin sitten näihin jättöpyörteisiin. Niitähän ei voi nähdä ilmassa, ellei ole pilviä, mutta kirkkaalla päivällä niitä ei näe millään. Ja me ajettiin siihen. Autopilotti irtos ja kone kippasi 45 astetta vasemmalle. Ja siinä vaiheessa otettiin sitten ohjaimet luonnollisesti ja suoristettiin siivet ja jatkettiin lentoa. Ja todettiin se, että okei, tämä oli todennäköisesti jättöpyörä, koska mitään muuta tämmöistä indikaatioturbulenssista ei ollut. Ja meidän toiminta tähän sitten oli, että me laitettiin lisää kaasua ja nopeute, nopeutta, hidastettiin, että otettiin vähän nopeutta korkeudeksi ja kiivettiin. Eli noustiin jyrkemmällä kulmalla, että päästiin niistä mahdollisista uudesta jättöpyörteestä niin eroon. Jättöpyörä, kun kone menee tohon suuntaan ja tästä tulee jättöpyörä, niin se laskee pikkuhiljaa alaspäin. Eli jättöpyörät ei nouse ylöspäin, vaan ne laskeutuu, koska fysiikka vetää niitä alaspäin. Ja sitten si suoraan edestäpäin nähtynä, niin ne menee ilman mukana. Jos tuuli tulee täältä, niin jättöpyörteet, niin ne liikkuu vähän sitten tuulen mukana pois siltä reitiltä. Mutta nyt oli täys tyyni ja ne jäi suurin piirtein paikoille, niin me siihen. Tämän takia, näiden jättöpyörteiden takia, kun lähdetään lentämään, niin jos joskus ihmettelette sitä, että miksi lentokone odottaa kiitotiellä, ettei lähde saman tien liikkeelle, on justiinsa tämä. Voi olla myös joku toinenkin syy, lennonjohdollinen syy, mutta tämä yleensä on siinä, että edellä mennyt kone, ja jos sen koneen reitti on suurin piirtein sama kuin seuraavalla, niin tämä seuraava kone odottaa tietyn aikaa. Siinä on niin sanottu turvamarginaali, jättöpyörre, porrastus, mikä pitää ottaa huomioon. Yleensä noin minuutti, joskus kaksi, joskus jopa kolme minuuttia, jos sinne lähtee jumbo tai semmonen arbus 380 ja sitten vähän pienempi suihkari, lähtee perään, että painoero on valtava, niin sitten voi olla jopa, että kolme minuuttia odotetaan siinä, että edellinen kone on mennyt tarpeeksi kauas siis ja jättöpyörteet on pienentynyt. Tästä syystä monesti käy silleen, että jos on iso lairunkokone, tämmöinen 300-400 paikkainen lairunkokone joka lentää lentoi, jos se on odotuspaikalla ja siinä on sitten pienempi kone tullut, niin tämä pienempi kone lähdetään taivaalle ensin, koska sen aiheuttamat jättöpyörteet eivät ole juurikaan aiheuta mitään tälle isommalle koneelle. Massa tuo vakautta. Voiko näihin jättöpyörteisiin vaikuttaa? No totta kai voi, rakenteellisesti. Niin kuin varmaan kun olette paljon matkustanut, on olette nähnyt, että lentokoneissa ei enää siivet ole semmoisia suoria, vaan tänne siiven kärkeen on tehty tämmöinen niin sanottu wingletti tai sharkletti. Eli siiven profiilia muutetaan ja täältä alhaalla oleva ylipaine, niin se ei pääse suoraan menemään siiven kärjen yli, vaan se joutuu kulkemaan vähän pidemmän matkan. Ja tämä aiheuttaa sen, että se siiven jättöpyörre ei ole niin suuri, mitä se olisi tämmöisellä suoralla perinteisellä siivellä. Tämän etuna on se, että jättöpyörä on pikkasen pienempi, mutta myös polttoaineen kulutus on noin 4 prosenttia pienempi kuin perinteisellä siivellä. Eli tällaisen siiven aerodynaamisen muotoilun ansiosta niin polttoaineen kulutus pikkasen pienenee ja samalla se tarkoittaa sitä, että lentokoneen range, eli se kantama, kuinka pitkälle se kone voi lentää, niin se pitenee myöskin ja jättöpyörteet pienenee myöskin pikkasen. Mutta suurin hyöty on tuossa polttoaineen kulutuksen pienemisessä. Eli siinä mielessä räväyttävä otsikko, mutta tylsä sisältö siinä mielessä, että ei ole mitään semmoista läheltä piti tilanne, että hiukset olisi lähtenyt päästä ja pupillit olisi verisuonet purkautuneet ja kaikkea. Ei ole ollut semmoista ja toivottavasti ei myöskään tule. Se on mun homma siellä ohjaamossa pitää siitä huolta, että tämmöisiä läheltä piti juttuja ei tule. Joka tapauksessa Tämän kertaan lentostori oli tässä. Kiitos, kun te tsekkasit tämän videon. Tilaa YouTube-kanava Lentostooria sunnuntaisin kello 17.30 ja viikolla sitten perusvlogeja sieltä sun täältä. Kiitos, kun tsekkasit. Palataan juttuun. Moro!